Matilda Lindholm, mikä fiilis? Hyvä. Voititte Iikan kanssa englantilaiset sekanelin pelissä. Kerro vähän tuosta pelistä. Ekas eräs me johdettiin 11 avulla vielä aika paljon, mut sit ne sai onnistumisia ja meidän liike vähän hiipui ja me hävittiin se erä. Sit toisessa eräs, niin 11 avun jälkeen niin meillä alkoi peli vähän kasaantua ja meidän liike parantui. Ja sit me voitettiin se erä aika tiukasti ja sit kolmannes eräs, niin kaikki meni hyvin. Ja me voitettiin. Ja siellä oli muutama hyvä dyykkauskin. Totta kai. Ratkaisevassa paikassa. Onko paikat mustelmilla? No, puoli vähän sininen, mutta ei se haittaa. Miten sitten huomenna ottelut jatkuu? Joo, meillä on irlantilaisia vastaan mixedissä ja tupla Jennin kanssa. Tsemmi huomiselle. Kiitos. Hei hei.